saisi aika, varmaan aika hyvän videon tehty tästä, kun mä seremoniallisesti tuhoan tämän mikrofonistandin heti, kun mä löydän jostain paremmin. No hei. On huonoja uutisia. Piti eilen koittaa silleen, että aika outoa, ettei tossa nyt oikein näytä tulevan yhtään mitään tosta bossin tappamisesta, että kaista vois pari leveliä käydä grindaamassa. Sitten että okei, täällä ei voi enää grindata täällä kaupungissa. Ei siinä mitään. Pitää ladata vaan niinku taaksepäin sitten ja pitää grindata siellä pari leveliä ja käydä koittaa uudestaan. Parilla levelilläkään siitä ei tule yhtään mitään. Sitten mä koitin katsoa, että pakko se nyt jostain on olla niinku siis jengi on salaja vetänyt tän niinku ees kerran tällä modilla. Sitten ei yli internetistä mistään jengi olisi pelannut tuolla combat modilla tonne asti. Sitten mä kävin grindaa vähän vielä enemmän leveleitä. Ja siitä ei edelleenkään tule yhtään mitään. So it's bad. Niin, sit pisin mitä mä löysin niinku siis toisen tosta niinku full combat modista, niin vetänyt Novigradiin asti sit niinku suurin piirtein. Ei Novigradiin asti, vaan mikään mihelvetti asti. Ei läheskään tänne asti. Mä nyt on aika varma, että tää poison resistance ei auta mua tässä operaatiossa yhtään. Koska jos se vihollinen tai bossi poisonoi sut, niin sä vaan kuolet. Rip, get fucked. Niin eteenpäin. Hetken, Blizzardi. Mä etsä, että mulla ei taas taani ole jo. Taas vaihteeksi. Where my taani oils at? Tauni auille. Siinä on aika pitkät kaikki, mitä mä voin laittaa tohon noin, koska muuten yksikin tommonen niinku insta-hiilipotioni laittaa mut niinku siis yli. Jos mä oon aika varma, että toi spirit oil nyt ei, tai specter oil nyt ei auta yhtään mitään. Aika varma, ettei necrophage oilikaan, mutta ehkä toi on vaan niinku jotain placebo-meeninkiä. Jos tää nyt, se voi olla, että niinku, siis tää voi olla, että tää menee tässä näin, jos vaan tarpeeksi hyvä checka käy. Any professional advice. Jos mä grindaan tätä jotain joku helvetin tunnin tässä näin, niin sit mä vaan aborttaan tän striimin tässä näin. Pitää käydä grindaamassa vielä enemmän ja sitten tää on vaan niinku the forgotten stream. Because this shit is dumb. Can confirm. Aina mun pakko, jos tapat 4 semmoista tentaklea, niin se tunkee sen päänsä ylös sieltä. Mä en oikeesti voi mennä sinne niinku hirveen lähelle sitä. Mulla on pakko vaan koittaa nukettaa sitä niinku Ignina naamaa. Ja sitten venata vaan, että se menee takas sinne veden alle. Taas tulee ne tentaklet, pitää toivoa, että ne tentaklet ei smäkkää mua kuoliaaksi siinä, niin ja sitten taas vetää sitä Ignina naamaa uudestaan. Ja toivoo, että käy hyvä jacket niin monta kertaa, että se kuolee. Lesai. Mä ois huomannut, että tuossa putkenessa tuolla takana oli laser power.
Oliko se Blaze of Power mukaan oikein tässä? Tämmöstä fun timesia. Hyvä aloitus. En vai hyvä aloitus, ihan helvetin huono aloitus, kun mä teen mä kyllä laittelen. Näkeekö se niinku tosta kuvakulmasta? Niin, ei se hirveen, ei se oikeesti hirveen monta. Jos sä saisit vedestyä aina ton niinku maksimilämän, mut sit taas. Sit käy näin. Koska tää peli vihaa sua. Tosin ihan selkeästi tossa kutskenessa näkyy Blaze of Power täällä näin, mut... Mä ajattelinkin, että kun mä nyt hulluks oot tullu. Mä en mitään Blaze of Poweria. Se on semmonen sininen usva siinä. Mä semmonen sitä. Joo niin, siellä kaltereitten takana. What the fuck? Mulla oli väärä sainikin vielä. Oh. Ja ajan hidastuspotti. Ja ei oo kyllä ajan hidastuspottia enää. Siis mä oletan, että se ajan hidastuspotti on toi Lizardi, mutta se vaan, ne on poistanut sen efektin siitä. Lizardin efekti oli ihan älytön. Mä et nää niin, ei ole suurin piirtein. Lizardin vaikutuksen alasin. Se on taas ihan siedettävä lämä. Nää lonkerit täällä mennään. Sit se päättää 2-1. Jaa, sit Swallowia White Raffartsen liikaa. Myrkytin itteni taas kuoliaksit. Eiks ne yletä muuten, kun mä oon täällä? The Elven Star rises! This smells like pleasant cheese. Mä en oikeesti tiedä, saaks toi Javin ikinä tehtyä mitään noin tentakleitä. Ei ne näytä kyllä osuvan niinku tänne asti, vaikka Jadin ei oo siinä enää, mutta tää homma ei myöskään etene, jos... Tää on positiivista, jos tonne voi mennä niinku venaamaan HP tulee takas.
Ähä, kato. On muuta kuin millin päässä taas siitä ja... Poison. Päästään... Mikrofoni... Perinne taas. Rupee driftaamaan. Sitten olis meinäkin, että mä voin mennä... Petelee... Kuivattuja hedelmiä tänne näin venaamaan. HP:t tulee takas. Tää on oikeesti, tää on oikeesti pakko niinku, siis tää on ihan hirveä niinku saisee oikeesti. Miks pelata reilusti, kun mä voin pelata tälleen epäreilusti? Vanha nelipeli on siinä samalla. Sattuu niin saamallista. Yhtäkkiä. Mä en voi vedellä mitään insta-healing-potioneitakaan, koska toi mun toksisesti toi tapissa. Toki vaikuttaa niitä ihan sikan. Ehkä mun pitäis vaan, jos mä nyt satun kuolemaan tässä vielä, niin mun pitäis kipata se swallow kokonaan siitä. Säästää kaikki paukut vaan siihen yhteen. White Rap, let's see. Voihan mä tietysti vetää... Mä sitten... Koska mulla ei oo mitkään niin. Mulla ei oo niit nollaus settejä. I can't believe I've done this. Onko tää hyvä strategia koittaa väistellä noita? En pääse ympäröimään sua siinä. Kunnes ne nyt vaan sit päättää, että ne on paskaa. Poison. Automaat. Instant. Instant poison. Mikään ei onnistu.
mä en pääsee täältä kun Jamie blokkaa, mutta... Mitäs teillä? Mikä buugi? Tehnyt siihen joku yhden neljäsosan elämään. Olis kyllä tosi positiivista, että tuo Jeevin saisi oikeesti jotain aikaa noin klonkeroita vastaan, mutta... On varmaan, että se ei edes tee yhtään lämää, niin... Vaan menee sinne heilomaan ja sitten pitää niitä tapahtua. Itse... Mä kelasin, että nyt se kupahti lopulta. Nyt toi tekee koko ajan vaan niinku vähemmän lämää toi. Sitten ei kerennyt edes kattoo paljon mä oon tehnyt sen lämää. Koska toi on toi kuvakulma. Kuvakulma näyttää sulle pelkästään silloin, kun sä katot sitä niinku ylhäältä päin sitä perkeleen bossia. Ainoa kuvakulma, missä voit kattoo sitä, niin on toi yläkuva. Miten? Missä? Kuka? Mitä? How did that happen? Please explain. I would like to know. Mä just niinku sivusilmällä katsoin, että mulla on HP aika pitkälti täys.
Ja sit yhtäkkiä mulla ei ollut HP:tä enää. Oikeesti rupee vähän pelottaa, minkälainen se ihan viimeinen bossi tässä. Tääkin on tämmöstä suoraan. Jos mä nyt ihan väärin muistan, niin tää on niinku toisiksi viimeinen bossi. Saanko mä lyödä jotain niistä? Ei, 77. No, mutta ei, niin kuin, ei mistään foorumeilta tai mistään löytynyt jengiä puhumassa tästä näin, että mä olis pelannut täällä Full Combat Rebalancella niin jo siis tänne asti. On niin jengi enemmän valittanut siitä tutoriaalista ja siitä ensimmäisestä kaupungista, mutta niin kuin, siis ei löydy niin kuin mitään matskua täältä loppupuolelta. Tai en mä ainakaan löydä, mä tiedän, että mun Google-fuusit niinku super heikko. Jei. Vetiks vaan niinku ihan tapista nollaan suurin piirtein niillä opetta? Mitä sitten? Mun ei pidä venota HP:tä, mun pitää venota, että Endurance tulee tämmöstä. Ja mä otan tän mikrofonin kohta oikeesti käteen, koska tästä telineet ei mitään hyötyä. Missä kaikki kuminauhat sinut tarvitsee? Ettei sen myrkyttänyt mua saman tien sen.
Älä Jyster Crazy tolkkaa tätä nyt. Rupes menee taas pelottavan lähelle. Kysyy mihin helvettiin se mun valoefekti nimisäkin lähti. Piti olla vielä jotain tunteja aikaa jäljellä siinä. Kiva tietää millä tahdilla toi boksi sittenkin tipahtaa tästä. Jeevenistä on nyt enemmän haittaa kuin hyötyä sinne, niin se blokkaa ton mun pienen nurkan, mistä mä voin. What?
go, I missed. Niin tekis mieli vetää uusi valve naamaa, mut se kyllä tuntuu, että toi niinku menee jo niinku liian pitkälle, jos 3-7 kerät uusi valve. Jos mulle tulee se toksisivi, niin on henki pois. Ei taida, ei. Se ei tähänkään mennessä tipahtanut niinku yhtään toi toksi sitten koko tämän homman aikana. Koko aika pysynyt vaan se 37. Save. Toi on, siis kaikki tossa on niin veitsenterällä koko aika, siis niinku toi yhdestä paskasta nopan heitosta, niin se on henki pois, ja taas imet sen, mitä puoli tuntia suurin piirtein kestää tohon niinku siis. Varmaan jos olisi upgradenut sitä igniä silloin aikanaan melkein tappiin asti heti kun oli mahdollista, niin se olisi voinut varmaan auttaa tässä näin, mutta siis onhan toi nyt ihan perseestä koko setti. Ihan hirveä. Tarkoituksena, siis oikeasti tarkoituksena niinku siis tää, mä laitoin tän Full Combat Rebalancein tähän vasten takia, koska Witcher ihan siis niinku Enhanced Editionissakin, niin se alku on aika syöpäinen. Sä tuut häviämään ihan niinku siis tyhmistä asioista yhtäkkiä, sä vaan kuolet. Mut sit tää loppupeli menee ihan super monotoniseksi. Kaikille vihollisille on ihan saatanasti HP:ta. Geralt on melkein kuolematon käytännössä. Ja sit se on vaan niinku sitä minuuttikaupalla sitä niinku siis virlaamista sitten niinku per vihollinen. Sen takia mä halusin niinku saada jonkinnäköistä muutosta edes tähän näin. Näin.
Congratulations. Mä voin tehdä siitä potionin. Fuck that guy. Vaan 45 minuuttia suurin piirtein. Eilenkin siihen meni siis niinku se varmaan melkein tunti niinku sitä. Mä join sen bossin pois. Never again to see. Se on vähän myöhäistä nyt, mutta nyt siis. Laitellaan sitä vitu igniä sitten. No, ehkä tässä on vielä chanssit päästä tää läpi tänään. He lied to himself. Instead of fighting fires, Dwan. Mm-hmm. Have sympathy. They've lost their homes and loved ones. Prayer helps them accept their fate. Hmm. Many elves mourn today too. Eternal fires from air. Do something, you idiots. Niin, tää koko helvetin Seugul-operaatio oli ihan vaan sen takia, että me päästään noitten viemäreitten kautta kiertämään tänne. Ihan vaan sen takia. Päästään tänne Tompeli Squarelle. Thank you.
We return to our regularly scheduled bullshit. When in doubt, hidey hole. Kiitos. Kiitos Jamie, kun ohjit sen tunnistun. Appreciate it, homie. Much love. Katsotaan, toi on aivan niin huomaama. Lisää Greater Brothereita. All the brothers. Why me? Why are you bully? Yes, I'll just die. Bloody ass! He got me! You're bleeding heavily. Not good. Go on. The Square Tail will care for me. Kill that bastard to Eldersburg. Go! I'll come back for you. Order of the Flaming Rosé. Sup, nerds. Vähemmästäkin, ymmärrän kyllä. Halt! No passage. Grandmaster's orders. I'm here on a matter of national importance. Shove off. The Grandmaster seeks solitude. Sorry, you give me no choice. Surrender! Me ettei nääkin one-shotana molemmat. Niin, kun mä en voi. Koska se ei oo vaihtoehto. Kaksi avainta samaan oveen. How handy. Koska tää ei oo Outer Worlds. Mä en voi huutaa sille vaan Grandmasterille. Teleporttaava vauva, kollega. Faktin.
Behold my people. They feast at my table, find warmth at my fire, and glow with happiness to be separated from the turmoil of war. You're deluded if you think the sight of women and children will make me leave you alone. I do not intend to deceive you. The white frost approaches, a cataclysm that will bury the world beneath snow and ice. Each night, I dream of icy wastelands and the death of the old civilizations. I've heard Ithlina's prophecy. The cataclysm is unavoidable. Kings prefer to wage local wars to expand their influence, while elves have become terrorists fighting for a lost cause. The world needs a savior, a man of the moment, someone to kindle the flame in people's hearts. You, savior of the world. Come, I will show you something. Humans are weak, frail, and inclined toward evil. I shall create a new man, perfect, tempered in the eternal fire. Finished? Because if you are... You doubt me? I do not blame you. I had my doubts too. Yet now, my vision is strong. Suddenly Iceborne. Kirjaimellisesti. Because fuck me, I guess. Behold, the scales will fall from your eyes, and you will understand. Juggler's tricks. I expected more. You think this an illusion? Oh no, Geralt, it's nothing of the sort. Where are we? See for yourself. Follow me. Mikäs se Monster Hunter Worldin mestan nimi nyt olikaan? Tää sopii Monster Hunter -kanoniin täydellisesti. Mikä sen niinku siis koko maan nimi oli? Tai sen niinku... Sillä oli joku nimi, mutta siitä on ollut niin kauan, kun pelasin sitä. Mä muistin. Now that you have seen the ice-encased towers of Vizima, do you understand? You're rambling, D'Aldersburg. What do you want? This is the future. The white frost has destroyed human civilization. This is the end of time. Do we lose heart, surrender? Never. We can yet avoid our fate. Save your rhetoric for the plebs. Understand. The Order and Salamandra acted only to save humanity. Salamandra varsinkin. Every criminal claims a higher cause. You lack humility. Time for a lesson in sum. Sitten mäsätään F5:sta niin perkeleesti. Aika varmaa, että ton armori ei toimisi noin, jos se oikeasti nostaisi kädet noin korkealle. Aika tehokkaasti tämän loppupuolella kyllä taas toi niinku group style rikkoon oikein vihollisten AI.
Kuinka paljon HP:tä näillä on? Voitte esimerkiksi vaikka jäädä imeistä lekaa sinne nurkkaan, jos se kiinnostaa. Nyt me aktivoin taas. Tactical espionage Geralt. Täältä ei pääse. Ei pääse eteenpäin, ellei mä tapan noit kaikki ilmeisesti. Mä en tiedä, mikä tuon niinku Geraltin pääsaltin on tarkoitus olla. Se vaan rupee yhtäkkiä heiluttaa ton miekkaa ihan täysin. Mä ainakin kuvittelen, että semmonen ääni siitä kuuluu samaan aikaan. This is awesome. Having the time of my life. The unexpected awaits you here. How did you get here? You're stronger than the Grandmaster thought. You summoned me. How? The Grandmaster invited you into a vision of the future enclosed in his mind, yet you brought your own visions and specters. So this isn't real? It's more than a dream. Should you die here, your death will be very real. I shall accompany you, assist you. But only a blizzard follows us, with nothing beyond it but death. Don't look back, Geralt. The fuck are these? Voin kuitenkin kerätä näiden ruumien osia myös. On ajatuksessa.
tiedä minkä takia me kerään näitä materiaaleja täältä näin. Tuo tulee olemaan varmaan sikana käyttöön. Hello. You haven't changed a bit, Witcher. Again, you emerge from nowhere to kill humans. What humans? As always, you're perplexing. Behold the remains of humanity. Ape men, wretched creatures worthy of disdain. Some my own great-grandchildren. They're human? The white frost has stripped humanity of its luxurious robes. All that's left are beasts that think only of eating and procreating. They are human no longer. Their base instincts drive them like the lynch mob from which you saved me. I'm grateful. Take my gift. Yay! Swallow your tongue, you all. That's fun. Oh, it's a bamboozle. On kyllä aika reilu, et niin tietenkin kiva ilmastyö on. When in doubt, hidey hole! Päättää, että se kuoli nyt. Jaa. Älä juokse liian kauas menneisyyteen, koska... It's bad for you. Toiminut. Soitustrategia ei kuitenkaan tunna. Siis se on vaan kato, kun niitä on nyt niin paljon enemmän, niin ne voi heitellä enemmän noppia nyt. Niin on yhtään se kovempia kuin mitä ne oli aikaisemminkaan, mutta niin on enemmän nyt. Noppakuuli on isompi.
mä juoksen tonne äkkiin, niin kyllä tulee joku kutskene ja noin vaan häviä. Nice. I see you have met our degenerate great-grandchildren. Do you understand now why you cannot oppose my plan? You have yet to say how all this ice justifies your crimes. Only a grand plan pursued without hesitation could save humanity from what I saw in my visions. Trust your daydreams but that I'm much. A friend of humanity. Many of the gifted foresaw the white frost. Global cooling is this world's destiny. Why fight it then? You always believed man makes his own destiny. I seek to change all humanity's fate. You robbed humanity of its right to decide. You understand nothing. Geralt, I hear the wails of those who perished. Hear their cries. Muistatteko te, kenelle mä sanoin, että ihmiset päättää omasta kohtalostaan? I sure as fuck didn't say that to him. What the fuck? Taas yksi tommonen riittää melkein wompukompat taas kuolijaksi. Sup? Tää on kyllä tämmönen kuin A-Star keskustelu meistä tää. You cannot stop this, Witcher. Death follows you. That's fair! Kruppstans tekee 1-2. Mikä ne nyt taas rikki? Well, I guess you two can just fuck off! Trist tulee perästä kun kerkee. Paitsi et seinä. Tervetuloa takaisin. You killed them though they were not guilty. They did not wish to die of the cold, nor to live on as specters. No one gave them a choice. Was I supposed to let myself get killed? That's not my style to reveal. None of us choose the path we must totally follow. Totally cramping my style. We all make choices throughout our lives. What would you say about me? I wanted peace. Yet war proved my fate. Why are elves such fatalists? You could have escaped, yet chose to fight. And I shall choose to fight again, accompanying you now, if only for a moment.
It's an ambush. Come the fuck on! Vastapallo Ignil. Lead. Ei ne oo fyysisesti täällä, ne on vaan siis niinku... Ne on joku Geraltin psyykkeessä. Tai sit se vaan niinku manifestoi ne tänne. Aldersburgerin psyykkeessä. They are not actually here. Sepä. Missä Psychonautisilla me niitä tarvitaan? Psychonautis puheella on pitäis striimata, jos saadaan Psychonautis. Joka ikisen vihollisen jälkeen mä oon ihan niinku siis milliin vaille kuollut. It's getting old. Ostaisin kyllä joo, jos Psychonauts tuli se oli. Vaikka Switchille. Switchi on aika kova. My hello, Aldersburger. Never ending ice, fuck. Do you finally understand, obstinate Witcher? Humanity will perish. The few who remain will become animals. My plan would avoid this. What plan, dammit? The human nations can only survive the cold through a mass exodus south. With you leading them? I'm prepared to do so. I see the future. I command respect. I would rule well. Of course, I had to get rid of any standing in the way, especially non-humans. Why so obsessed about other races? I was prepared to sacrifice anything, to save humanity at all costs. Do you know the saying, the ends justify the means? Yes, and it's bullshit. You sound pathetic, De Aldersburg, as if you believed your own lies. Non-humans, their extinction is not a goal, but a means. Since you detest humans so, I'll leave you with my no longer human serfs. You have much in common. You should get along. Sen takia, kun sun on mutantteja. That's racist and rude. Triss on kyllä aika tehokas. Toru vielä ihan 100% piisauttais vaan. She's gone. Kauntletti nyt rupee olemaan jo aika näyttä. Please end my Viseru CD Projekt Red. Please. Please! The Order could have saved humanity. A coup d'etat. Murder. Experiments on children. Too high a price. Why am I talking to you?
You claim to protect humans, yet you've thrown them to the beast. Why? Because you're not human yourself. I should have seen your true face and killed you when I had the chance. Try me now. Draw your sword, freak! Kuinka monta kertaa meidän pitää tappaa Sigrid, niin se oppii. Että me ollaan oikeassa ja se on väärässä. Oh god, mutant assassine. Insta-kill-masinoita. Noilla mutant assassineilla, kun mä olin grindasin eilen ihan sikana. Noista saa ihan sikana XP noita mutant assassineista, et sinänsä on positiivista, mutta noilla on oikeesti yksi semmonen kunnon niinku haista paska instakill kombo, millä ne voi vaan niinku... Sit sä kuolit. Look, Alvin. It's just an illusion, Triss. Vähän niinku sinäkin. I cannot be distracted. I must go on. I saw little Alvin's spirit. I wonder where he is now. Where? No, olisi varmaan pitänyt myös hävitä jo vähän aikaisemmin, koska tää oli niinku ihan... Mä en tiedä, onko tää niinku modi rikkonut tän vai... Toinen, koska se oli tarkoituksenahan on nimenomaan, että se Alvinin ihme kummitus seisoo tossa ja siinä on toi varjo taustalla, mutta se Alvin vaan piisautta, se varjo jäi siihen paikalleen. Eurojank! How stubborn you are. I could use you to shepherd my sheep during the first years of winter. I doubt you mean it. You stole our secrets from Kaer Morhen, used them for the worst ends. I needed witches, but knew the secrets of mutation had been lost. You witches had it all, but lacked courage and vision. I merely did what you desired in your hearts. You took them as if they were your own. You're a thief, a hypocrite. Are you incapable of seeing the golden path of my dreams? Olen aika varma, että se onkin teif. To you in a way you will understand. Oh god. For fuck's sake. En saa seivattua. Triss, älä kuole. Your only hope! God fucking damn it. Olisiko mitenkään mahdollista saada vaan yksi? Mutantti gangbangi. Ah!
Toi on mun lemppari niinku siis. Ne vaan seisoo paikallaan ja ne tekee samaan aikaan tuon kompolämää sun. 30. Hei! Yks kerrallaan. Miks älä kuole? Love it. Me oltiin kuitenkin kohdeltiin Addaa aika hyvin niinku, että pitäisi olla positiivinen tapaaminen. Look, Geralt. Humans, monsters. Easy to mistake one for the other. You should know, your highness. I should know, wouldn't you say? The Grand Master is clearly a madman. Even I wouldn't dare pursue a plan like his. And I'm fucking crazy. Your wish is my command. You have class, a rare quality. I wish to fight alongside you. Call it a whim. Jesus. Tulihan se kuitenkin tänne toiselle puolellekin. Mä olin ajattelin, että jumalauta, ja se on nyt jää tonne toiselle puolelle. Tris vetelee taas nokosiiseen automaattisesti. Tietysti mä kuolen siitä jostain kumman syystä. Sure, why not?
jos tää bomba popottaa vaikka. Vies tunnas mut kesken se mun kombo. Here we must part. Why? At the heart of the vision, he controls all. You must go on alone. See you, Triss. I'll be back. Good luck, Geralt. Saa vielä automaattisesti meditointikin päälle tuohon noin. Which is nice, I guess. It causes pain. Chance of incineration. Chance of causing fear. Cost of casting sign musical. Käy. I'll take it. Tani oli ja svalloveita, blizzardia, white gulleja, white honey. Käy. Golden Jolle, blizzard, thunderbolt. Devries, maribor, beyond weed. En katu mieleen, et mut puuttus mitään. Bang. Nyt ollaan aika lähellä loppuun. Nyt voi sanoa niinku siis positiivisesti, että nyt ollaan aika lähellä. Nyt on vielä tietysti chanssit siinä, että se viimeinen passi on murattu päin helvettiä. Mikä on aina mahdollista. Toivottavasti se ei oo, mut... chanssit on aika korkealla. Now, do you see the need to act, whatever the price? Geralt, open your eyes, open your mind. They treat people like you at St. Lebioda's hospital. By pursuing me, you proved me right. You faced the dangers that humanity faces and survived. Jacques de Aldersburg, your dream is over. Patience. You may yet change your mind. Imagine thousands traversing an icy wasteland. Could you defend them? You and a handful of witchers ridden with doubt, like Berengar? Impossible. Only the greater brothers can do that. But they need to be taught and led. They need you. I also have an offer. Surrender. Withdraw your mutants. Humble yourself before the king. You'll save many lives. How confident you seem. A painful lesson awaits. Kaikki pomot tässä pelissä on perseestä, ei pelkästään Andy vaan. Jep, that was fun. Kiva. Ei mulla aikaa kuulosta musiikki mitenkään. Hei, imekää nyt! Thank you.
Toi kyllä aina siistii kuolla kesken tuo kombo. Kikkaan kanssa siitä, että tää peli automaattisesti antaa sulle Silver Swordin noit vastaan, vaikka Steel Swordin on näitä vasten paremmin. Löytää joku parempi hide hole. Joo, tää Ukonpoke, tää peli aika aktiivisesti vihaa sua, kun sä pelät pelaattua. Kerkäsin just vaihtaa asetta. Väärä potioni. Ja saadaan. Hyvä meemi tää tappelu taas. The grenade, it does nothing! Mitä mun on tarkoitus tehdä tässä?
ajattelin, että mitäs mä koittaisin seistä tuossa keskellä ja koittaa vaihtaa asetta ja vetää äkkiä tota group styliin. Olisiko näittenkin AI nyt mennä rikki tuosta group stylista? Please. Mä oikeesti rakastan, kun tää on tämmönen, niin siis tämmönen pieni, ihan pieni snadi extra fuck you tähän näin, että se antaa sulle tän Silver Swordin tähän alkuun. Ihan semmonen niinku siis extra pieni semmonen niinku siis pieni ripaus vaan niinku siis siihen päälle. Au! Siisti kuolla siihen, et ne ei tee mitään. Miksi? Vahingossa painan väärää nappulaa, kun mä koitan mennä inventoriin, niin sit laittaa se saatanan miekan selkään. Yeah.
rupeaa menee aika epätoivoiselle linjoille. Pitää kokeilla, toimisiko tekniikka. Doesn't work. Sepä. En oo käyttämässä, koska Silver Soldilla mä en voi käyttää Club Stylea. Tää peli vaan päättää, että sä et voi käyttää Group Stylea silloin. Koska fuck you. On pakko ladata aikaisempi save ihan vaan sen takia, että mä voin vetää noin pullot naamaa ennen tota kutskeneen.
Toivottavasti noin nyt säilyy. Tosi kiva, että saisin pitää ton oikein aseen kanssa. Now, do you see the name by Shayim? Sillä on kuitenkin se Steel Sword. Now, do you see the they by him? I Hei, suck a dick oikeesti.
Guess who's back? Again. Fucking mutants back. They love them. Mikä vitun takia toi mun Endurance nousee noin paljon? Niin sinänsä mä valittaisin, mutta niinku siis, ei se pitäisi nousta noin paljon toonioilista. Mä mashaan nää vitosta. Koskaan ennen mässän F1 tosta näin kovaa, mutta... Ei kerkeä seivaa tossa. Tää kehä on vielä paljon pienempi kuin toi äskeinen, niin täällä ei pääse oikeesti edes niinku liikkumaan. Näästä on stunnia. En voi... ...kästää mitään ikinä. Kenen mielestä tää oli hyvä idea? Sano nyt vielä, että toi regeneroi helppiin toi Grandmaster.
Mun on pakko ladata se aikaisempi save taas, mun on pakko laittaa Spectre Oilia mun Silver Swordiin. Ja sit vaan niinku rukoilla, että mä saisin tiputettua noit ifrittejä tossa. Oliko tää kesken sen tappelu? Ei, mulla ei oo Spectre Oilia. Ei oo fireplace. They bash pay him. I'll help. Karut kävyt. Sikana mieltä. Päästä tähän pisteeseen.
Ei se kyllä näytä regeneroimaan sitä healthia, mutta... Ehkä sillä on vaan ihan sikana. Ottaa ensimmäiset ottaa joku 170 lämää ja sen jälkeen se ottaa joku parikymmentä. Mitä vittua mun olisi tarkoitus tehdä tässä? Aina. Normaali speedrun ei ole mitään tekemistä tämän kanssa, tämä combat mode. Ei ole se sama peli. Huh.
Silloin taas aika pitkälti täydessä OP. Minä kuolenkin itse, tämä on perseestä. Yeah.
en ymmärrä. Yhtä askelta vaille tota vaikein. Eli tästä on vielä vaikeampi vaikeusastekin olemassa. En tässä nyt kyllä tullut taas lasta aika paskaa.
rupeen olemaan aika valmis. Nyt se taas hiilotti se täyseen, nyt mä enää ikinä tee tarpeeksi lämää siihen, että saasin tehty yhtään mitään. Ongelmahan tässä on niinku se, että mä en oikeesti tiedä, mitä helvettiä mun pitäisi niinku tehdä sit muuttaakseni tätä mitenkään. Ei vaan niinku oo mitään. Ei oo mitään, mitä mä voisin tehdä eri tavalla. Niin, sepä. Sitä mä taas vähän ihmettelikin, mikä takia nyt iflitkään. Thank you.
on se, se just nimenomaan ei ole vaihtoehto. Tiedätkö kuinka kauas mun pitäisi mennä taaksepäin, mä pääsen grindaamaan tässä vaiheessa. Sinne suon loppuun. Kerran ladata toi ilman sen takia, että voi vaihtaa kuvakulmaa tähän seuraavaan varten, koska tässä vaiheessa on näistä. Paitsi joskus ei vaan ole. Jaaha. Semmosen kivan kierrepallo heitti tänne loppuun sitten. Mitähän tälle nyt sitten tekis? On tii. Palaamme astialle. Näin, mä en todellakaan tiedä.